No niin, morjesta vaan kaikille ja tällä kertaa mulla olisi tällaista vähän kysymysaiheesta videoa teiltä, että kyllä te varmaan muistatte vielä Tubercraftin, totta kaihan te muistatte, niin me ollaan taas ajateltu, että me laitettaisiin toi Tubercrafti uudestaan päälle. Niin me mietittiin, että kumpaa te haluaisitte nähdä, heksi, ei heksittiin vaan tota Feed the Beastia, eli FTBtä, vai normaalia vanilla Minecraftia. Ja sitten me laitetaan toi Stravpoli tonne descriptioniin, eli siellä voitte sitten mennä äänestään kumpaa haluatte, ja se kumpaan tulee enemmän ääniä, niin me päätetään sitten, että kummasta me niistä tehdään serveri, josta me sitten ruvetaan taas kuvaamaan teille videoita porukalla. Ja musta tuntuu, että sitten tullaan taas hienoksi, saadaan se Tubercrafti päälle. Ja kertokaa ihmiset, mitä te olette tästä asiasta, ja jättäkää nyt ihmeessä se, että kumpaa te haluatte katsoa mieluummin. Siellä on tällä hetkellä vissiin, mä nopea tsekkaan noi äänitulokset. Siellä on FTB johdossa, FTB 157 ääntä ja Vanillalla 90 ääntä, eli 64% vs 36%. Eli siinä on vielä hyvät chanssit, että ihan tahansa, tai niinku, että kumpi tahansa voi vielä voittaa ton, että kummasta tulee serveri. Mutta heti kun me saadaan servu päälle, niin mä otan sieltä jonkun kunnon maratoon, niin mä rupeen lataa teille aktiivisesti videota. Nyt sit mä otan niinku oikeesti niskasta kiinni. Nyt mulla on tässä se juttu, että on ollut yhteishaut, niin kuin varmaan muillakin yseillä, ja sitten viimeiset kokeet, mihin on pitänyt niin kuin panostaa, ja mut mennään nyt ääni lähtee, mulla on ollut, mä oon ollut kipeänä, tai silleen, niin kuin, että mulla on ollut vähän kurkku kipeänä ja muuta, niin mut mennään ääni lähtee, niin viimeisiä kokeita, mihin pitänyt kunnolla panostaa, kun yhteisaut YMS, ja niin, mutta jättäkää ihmeessä kommenttia ja silleen, ja mennään ensi kunnon videossa, se olisi vaan morjens.